Muista lit. Se menee tonne saatana. Menee pitkä. Niin menee. 2 autoa tulee tuot sinne. Eikä! Niin tulee. Autoja. Missä Eidi menee tuolla alhaaljossa? Se jää sen alle. Se jää mun alle. Tuli pihalle auto. Joo, ne kuolivat molemmat. Ei veikka ammuta. Tuossa on. Tuo puu. Mikä näistä? Tuo puu. Paskaa sen taakse. Oi. Missä se on? Siellä näkyy. Sieltä. Polmaiselta. Oikealla. Ei ne kuole nyt. Toinen tulee. No. Siitä lähti. Monta kertaa asuisi. No kissa toi. Okay. Joka juoksi tuo. Joo, mä hoidon yläkerrassa. Kato jo. Menee pelasta. Pääs. Meikä jää vähän ehkä vaajamaksi. Missä ne on? Tää talon sisällä! Täällä. Yläkertaan. Cool. Se kerkes just paikseen parantaa. Mä laitoin tonne. Pelaaja. 2 pelaajaa. Ja pommittaja! Päätsä nostaa yli. Tääkin on potti, kun nää vaan juoksentelit. No, menee. Toisia henki. Mä keksin asian. Darth Vader. Liikkuvat. No pissu. Oottelu 2 taaskää pihalla! Ai vittu jumi! Tää vaan vielä ehtiä. Perkele! No pissu. Paljon tän otta porukka. En minä tiiä, mulla on yksi energia. Auto! Mitä ei saa ihan kokkeri vieressä. Koska se kivi ampuu nyt. Entä se osu? Tätä tapa. Tapa. Se oli tässä tasa, teidän puolella menee. Kuoli vasta 3. Tuolla puska sinun taloon tulee. Oikealla puska sinun. Kaupalla. Ah, tulee hoori. Knokissa. Se on talossa yksi tuossa auton. Tää on takana viimeisenä. Auton takana on knokissa. Ah. Saatko sitä vähän meikältä nokki? Joo. Viimeinen tässä talossa, jossa on viime. Tuu talossa. Tässä on talossa. Okei.
Tuolla näkyy paras. Kuoli. Reteesti vauhista kyytiä.